Videosarjan viimeisessä osassa, jossa tutustutaan artisteihin ja musiikin tekijöihin, päästään haastattelemaan Olen Leo-nimistä artistia. Olen Leo tulee siitä, että mun ensimmäinen nimi on Leo. Eli kavereiden kesken on aina ollut skidista asti Iivari. Ja sit mä halusin sen muuttaa ja sit kun aikuiseksi tulin, niin Leo on jotenkin sellainen, niin kuin tuntuu omalta. Niin sieltä. Mikä sai sut alkujaan kiinnostua musiikista ja musan tekemisestä? Joo, toi Eminem on yksi niinku isoin tai ensimmäisiä sellaisia, että kun kuuli sen musiikkiin, niin siellä se asenne ja energia ja drive ja ehkä lähtökohdat, mistä tullaan, niin on hyvin samaistuttavia ainakin omalla kohdalla. Yhteinen tulevaisuus, toivon, että joku päivä tulee kai uusi mahdollisuus, vaikka tiedän kyllä, et sekä tätä miestä yhtään nyt on herrellä, kun valvotaan mua mielestäni koskaan saankohan sua rakkaus elämässä poskellaan, en ole vieläkään käyttänyt Selviyty ja moodi tai niinku drive, että sieltä se tulee. Mistä sä haaveilet ja mitä tavoitteita sulla on, jos nyt mietitään musa-alaa ja artistina olemista? Keikkailu on mulle sellainen, mitä mä haluaisin tehdä enemmän. Eli se on, riimejä ja biisejä on kiva tehdä, mutta sit jos niitä ei pääse esittää kenellekään, niin sitten on vähän, tulee hölmökin olo. Et siellä on itsellään paljon kerrottavaa ja tarinoita ja muuta, niin keikkailu on se, mistä mä niinku tykkään. Ja sitten on huomannut, että osaa niinku itsensä tuoda esiin ja saada sen yleisön niinku mukaan siihen että muutamat keikat, mitä ollaan päästy vetämään, niin on mennyt kyllä hyvin. Miten sä pääset tai saat otettua sen seuraavan stepin, että tulisi niitä keikkoja enemmän? Onko sä miettinyt sitä tai miten sä näet sen? Prioriteetti 1 on jättää itsestäni aina hyvä kuva ja että mä annan keikalle itsestäni niinku kaiken irti. Et sinne keikkaa ei ikin vedetä puolivillaisesti tai mennä niinku vaan sen takia, että pitää tehdä, vaan siinä mä itse koen, että omassa tekemisessä näkyy se palo ja halu niinku tehdä. Ja että keikkajärjestäjille jää hyvä kuva, että tää oli freesi äijä ja mielellään pyydetään niinku uudestaan. Mut sit on huomannut niinku, että uusiin paikkoihin pääseminen, kun ei ole riittävästi nimeä, niin on skidisti haastavaa, ei vastata tai niinku, että siellä on varmasti muitakin esiintyy, niin kova pelihän se on. En muista enää, luulen, että mä huijaa ketään, kantapa kautta vasta oppii. Laitan sydämeni kassa holviin, oltiin fakta onkin, että oltiin toistemme vasta kohtiin. Missä sä haluaisit nähdä itsesi 5 vuoden päästä? Vaikea kysymys. Kyllä mä haluaisin niinku nähdä, että tää olisi ammatti. Totta kai levyyhtiödiili varmasti jeesais. Niinku, ja olisi niinku enemmän ihmisiä auttamassa ja on paljon ammattitaitoa. Niinku, että projektit varmasti etenis niinku nopeammin, mä ehkä näkisin näin. Kuulokkeet päästä tulee enemmän asennetta.